taas sohvalla. Nainen tanssii miehen kanssa tossa edessä. Tälleen näin. Sä tuut tälleen näin. Vähän kyyryssä, ettei se näe sua. Periaatteessa sun pitää olla olkapäitten tasolla. Koska silmäthän näkee niinku ympäriinsä. Samalla lailla kaloilla kuin ihmiset. Se tälleen näin. Tuu vaikka sä naiseksi. Joo. Näin. No, se on ihan suorasti, koska Häntiä nöyryytetään koko ajan. Mun pitää tulla niinku naisena, ei kun miehenä. Naisen kimppu, sä oot nainen. Sä oot nainen. Se tanssii nyt. Ja mä oon tälleen näin. Joo, ihan perinteinen liikku. Kyllä te nyt tiedätte kaikki näin. Ei tuntunut mitään. Kainaloitte alta. Käänny vähän tonne. Täällä ne housujen läpi. Miten nainen otetaan mennä? Nainen tekee noin, heittää miehen laskuun. Tyytyväisenä.